Hei, lähetin sinulle ja oppilaillesi salaiset kirjeet. Löydätte ne luokan postilaatikosta. Terveisin Pippa Yllä. Ja katsotaas eka, jos löydettäis mun kirje sieltä. Katoppa Jaan. Kuka haluais nyt lukea tuolta kirjeen alusta tähän asti? Lotta. Hei, haluamme metsän eläinten kanssa tutustua ihmisten maailmaan. Elias. Voitteko ottaa meidän valokuvaa kirjoittamaan asioista? Sinä kun saat salaisen kirjeen, niin saat avata sen. Saat hakea lukemisen jälkeen puhelimen ja saat toimia ohjeen mukaan. Kaikilla on ehkä vähän erilaisia juttuja. Tärkeintä on ensin lukea koko kirje. Ihmisten maailmaan voisitteko ottaa meille valokuvan? Tuotta lukenut. Mikä on ensimmäinen asia, mistä teidän pitäisi ottaa kuva? Lauri, se lukee tuossa kirjeessä. Joo. No niin, mitäs sellaisen saisi otettua? Musta voi ottaa kuvan, koska mä oon aika hyvä siinä. No niin, sitten ei muuta kuin hommiin. Oletteko te valmiita? Sitten näyttäkääs, mä tarkastan, että teillä on kaikki mitä tarvii olla. Tulen näyttämään kuvat minulle. Mä katson, onko ne mitä kirjeessä piti olla, ja sitten saatte lukea aapista. Jokainen teistä on harjoitellut lukemaan jonkun aapisen sivun tai aukeaman tosi hyvin. Seuraavaksi mennään ryhmässä työskentelemään niin, että esitetään se näillä pienillä hahmoilla. Yksi kuvaa ja muut lukevat ja esittävät sen tällä paperilla. Aikaa tämän oman lukemisen kuvaamiseen on 5 minuuttia. Ja jos te ehditte piirtämään vähän taustaa, niin erittäin nopea piirros taustalle. Tuosta te voitte katsoa, mitä ne sanoo. Täällä. Ne on täällä eikä, niin sitten ne näkee täällä. No niin, nyt N-Y-T, nyt. Viime perjantaina oli meidän luokan hiihtokilpailu. Olin harjoitellut koko viikon. Minulla oli hyvät sukset, hiiri niin lujaa kuin jaksoin. Lömässä kauden, mutta lopun laskettelin täyttä vauhtia. Katsotaan se. Hyvä. Katseet valkokankaalle. Kuulkaa tekin laskemaan mäkin. Ei me tulla. Tekeminen on paljon hauskempaa kuin katsominen. No siis ihan hyvät fiilikset. Tää sillä lailla onnistui hyvin, että siinä tuli näitä lukemiskokemuksia monenlaisia. Ja sitten tää eriyttävä osa tästä, jossa lapset kuvasivat niitä omalle lukutaidolle sopivia asioita sillä puhelimella, niin se sujui erittäin hyvin, koska siinä olivat kaikki ymmärtäneet, mitä olivat lukeneet ja sitten saaneet otettua sen kuvan.
Joo. No siitä on mun mielestä hyötyä se, että oppilas innostuu ja sillä on sellainen väline, jota se osaa käyttää. Siis väline pitää olla sitä älykkäämpi, mitä pienempi käyttäjä. Eli niin, että se on helppokäyttöinen. Ja sitten siitä on sellainen etu, niin kuin nyt tässä esimerkiksi tässä lukemisen ymmärtämisen tehtävässä, niin opettajalle on tosi helppoa tarkastaa se, että ymmärsikö ne oikeasti sen lukemisen. Eli ei tarvitse esittää kymmeniä erilaisia kysymyksiä, vaan näkee sitä yhtä kuvaa katsomalla, että olivatko ymmärtäneet. Ja niin kuin tässä tapauksessa, niin olivat ymmärtäneet.